Mukaan! Auta! Hyvä merkku! Joo!
Hyvä, ei. Hoita. Helposti sillä. Jos on tullut.
Valmiina hei! Tumpa! Elias! Hyvä ja mennään loppuun asti! Siinä voittaa! Meno! Heikko, arvosta vähän! Ole siihen! Tänne yli!
Heti vaan! Heitä ne eivät! Heitä me vaan, heitä me vaan! Varo, varo, varo! Vie vaan, kun on tila! Ore! Ore, ore! Tarjoa, tarjoa! Varo, varo! Hei! Kontrollia heti ahtaa töke. Mennään punainen vaan. Yks tehdään sit tuet. Erkko, valittaa. Erkko, un! Väli! Ale, ale, ale! Thank you.
Hyvä, hyvä. Tää pitää voittaa, Hene! Thank you.
seuraavasta vaihdosta. Ja laskii vinkkää!
kiinni tai keskelle, jos toisella puolella. Haaban! Pakki suunnaamalla puolelle! Ylemmäs! Tänne, Erkka, tänne! Ylhäältä kiinni, punainen! Varmista! Ylemmät. Keskelle ylemmäs, keskelle ylemmäs. Uuttava! Otso sinne päin vaan! Yeah!
Kyllähän koko aika riski. Kyllähän nämä vaaneet. Joo, punainen! Lassi, laita pakki osuun Erkka kanssa suun ylemmäksi vaan. Thank you.
Ei, Erkko, tänne päin. Halutaan viedä sitä palloa. Erkko, siinä hyvä. Siinä. Ei katu vähän tänne. Dave. Lähellä. Selkeä. Ahdas pois, auttakaa. Leka. Erkka, mennä. Hei, jätkät, oot nyt vielä vähän kiinni. Aalille voimaa! Vielä! Auta! Saapaan! Leikka! Tulee sitä.
olla peliin. Tutti, pysy pohjaan, näin etsii riehuun!